Kesäkuun 16. päivänä vuonna 1833 oli anglikaanisen kirkon pappi John Henry Newman matkalla Italiasta takaisin kotiinsa Englantiin. Italiassa oleskelu ei ollut sujunut ihan suunnitelmien mukaan, sillä hän oli sairastunut ankaraan kuumetautiin, ollut pitkään vuoteen omana ja käynyt jopa lähellä kuolemaa. Nyt hän oli kuitenkin toipunut ja vihdoin laivassa matkalla takaisin kotiin. Korsikan ja Sardinian välisessä salmessa tuuli kuitenkin tyyntyi ja laiva joutui odottelemaan matkan jatkumista. Newman seisoi laivan kannella katselemassa tyyntä merenpintaa ja silloin hänen viimeaikaiset kokemuksensa vaikeasta sairaudesta alkoivat muotoutua tekstiksi. Ja niin syntyi runo Valkeus kirkas päällä synkän maan. Vakava sairastaminen vieraassa maassa, kaukana läheisistä ja kuoleman lähellä käyminen oli vaikuttanut häneen voimakkaasti. Hänellä oli vahva tunne siitä, että elämä ei ollut hallinnassa, että tie oli hukassa. Aikaisemmin hän oli luottanut omiin voimiinsa, mutta nyt yhtäkkiä hän tunsi, tietäen itse tunne ollenkaan. Rukouksen sisältö muuttui erilaiseksi kuin ennen, sillä hän tiesi, että tarvitsee apua elämäntilanteessaan. Nyt johdata, matkaani ohjaa. Mutta elämän kriisin keskelläkin runoilijalla on vahva luottamus siihen, että Herra ei heitä kesken, vaan johdattaa yön yli, vuorten, soiden, virtojen ja viimein kotiin taivaaseen.